Moi ja tervetuloa jälleen Skype Blun kanavalle. Tänään päästään katsomaan Perämeri Open 23 kisaa, joka pelattiin jälleen Oulussa Meritoppilan kummuilla. Studiossa teidän kanssa tänään Mika Ylisaukko ja sekä Jenni Engström. Moi moi! Tämä on hyvin, hyvin perinteikäs tapahtuma monille oululaisille, sellainen kauden avaus. Sä olit ilmeisesti itsekin mukana. Mä oon pelannut myös tänä vuonna tämän kisan ja tämähän kerää toki ulkopaikkakuntalaisiakin pelaamaan tänne. Joo, kyllähän toi Meritoppilan puisto on sen verran näyttävä paikka, että sen vuoksi aika moni tulee vähän kauempaakin osallistumaan tähän kisaan. Ja itsekin olin jälleen mukana ja oon kyllä nauttinut tästä tapahtumasta vuodesta toiseen. Avoimen sarjan kärkikortissa meillä kärkiasemaa pitää Juuso Herranen tuloksella 17 alle. Sitten on hyvin tuttuja oululaisia Antti Turpeinen ja Japi Pistokoski 14 alle ja Eelis Korhonen neljäntenä kärkikortissa 12 alle tuloksella. Eelis on tosi tuore pelaaja viime vuonna tulokaskaudella. Hauska lähteä katsoa, miten nuori kaveri pärjää näiden kokeneempien kyydissä. Ykkösväylä on aika hauska tällainen, sanoisin jopa pakko kakkonen. Eli tuossa oikealla ja edessä hazard-aluetta, muu inbounds ja hyvin lyhyt alamäki väylä. Joo, tähän näkee heitettävän paljon semmoista piikkihysseä. Ja se on aika hyvä pelikirja. Katsotaan, mitä kärkikortti tässä nyt sitten valitsee. Tässä oli hauska juttu, että kolmella kierroksella oli kaikilla ihan erilainen tuuliolosuhde. Mä itse pelasin joka kierroksella ihan eri kiekolla. Ai jaa, okei. Mutta Toppila on tuulinen paikka, että... Joo. Juusolla on hidas kiekko. Ehkä pikkasen puuttu komitmenttia vedosta, mutta ihan peleillä ollut. Toisena heittovuorossa tuloksissa minus 14 kahden kierroksen jälkeen oleva Antti Turpe. Antti on ollut meidän kanavalla videolla monen monta kertaa. Vasenkätinen pelaaja, tosi kovat heittoteot rystyllä ja jonkun verran lähtee myös kämmenellä niin kuin tässä. Pioneerilla lähtee pelaamaan. Tosi ylivakaa väylis. Näyttäisi, että haetaan skippiä, kun oli noin matala ja komea flare skippi tulee ihan tolpalle. Aivan kuin olisi suunnitellut väylän pelattavan näin. Ikään kahden kierroksen jälkeen tuloksessa 14 alle Jarno Japi Pistokoski. Japihan kävi taas talvella ulkomailla pelaamassa ja muutenkin tosi aktiivinen kisailija, ehtinyt jo ennen tätä tapahtumaa käydä monen monta kisaa pelaamassa. Japilla näyttäisi olevan Firebird kädessä, eli varmaan aika samanlainen heitto mitä Turpeinen heitti taas vasurin puolelta. Tää olikin korkea, piikimpi. Aika mukavasti siihen muutamaan metriin. Kyllä toi pikkusen pistää miettimään toi hazardi tossa, kun on päivän ensimmäisestä heitosta kysymys. Ja pientä kisajännää saattaa olla. Melkeinpä väittäisin, että Eelikselläkin saattaa sellaista olla, kun nuorena pelaajana on en nyt ole ihan varma, mutta täytyy olla kyllä yksi ensimmäisiä kertoja, tai ehkä jopa aivan ensimmäistä kertaa avoimen sarjan kärkikortissa. Tää on hyvä avausväylä, että tässä kamerasta ei ehkä välity, kuinka paljon tämä oikeasti tulee alaspäin. Että vaikka tämä on 88 metriä, niin ei tähän 88 metristä tarvitse heittää. Joo, aika semmoinen kiva kontrolliheitto. Juusolla jäi nyt tosiaan ainakin semmoinen suurin piirtein kympin putti. Tämä kyllä kertoo päivästä paljon, että minkälainen putti sieltä lähtee. No, oli se ainakin rohkea, mutta ei nyt vaan, ei ihan natsannut tällä kertaa. Ai ai. Pikkasen varovainen oli Eeliksellä, vaikka tehoja oli kyllä putissa takana. Japi taitaa olla melko lähellä koria. Semmonen vitonen. Hyvin sisään ja kakkosella kisaa käyntiin. Tässä oli mun mielestä pikkasen sellaista painetta. Painetta, kun sä tiedät, että niin kun melkein kaikki ottaa pörön tähän väylään, niin kyllä pitää olla tarkkana. Epäilenpä, että Juusoka ei välttämättä kauhean tyytyväinen siihen baariin ole, mutta homma on pistetty käyntiin ja kuitenkin vielä on Juusolla sitä kaulaa tuossa ihan hyvin, että kaikki on ihan fine. Mutta Antilla oli kyllä loistava avaus.
Ei tarvi mietiskellä minkäänlaisia putteja, kun nostelee kakkosen pois ja homma jatkuu. Kakkosväylä. Tää on tosi kiva väylä. Ei ole normaalisti pelissä täällä Meritoppilassa. Eli 176 metriä dogleg vasemmalle, kummu yli ja kori on sitten vielä oikealla vähän taskussa. Vaatii ensinnäkin hyvän avausheiton, että sä sijoitat itsesi jotakuinkin näille seutuville. Ja sitten se lähestyminenkin on vielä vähän hankala, kun pitäisi mennä tuon kummu yli taittain pikkasen oikealle. Luonnollisesti vasemmalla toi vesi auttia. Tää on tosi hyvä pörö, jos sä sen saat, mutta paarika ei ole huono. Tää on yksi lemppareista näistä väylistä, mitä tehdään aina näihin kisoihin. Ja tässä pitää heittää tosi kontrolloitu heitto, koska tää on kuitenkin tämmönen NS-tunneli, mihin tää avaus heitetään. Tässä vasenkätisellä hyvä etu, kun tuo rystyheitto feidaa tuota oikealle. Että pahin paikka on oikeasti tuossa lyhyenä vasemmalla. Että jos oikeakätisellä lipsahtaa yhtään aikaisin kädestä se kiekko, niin sit ollaan pahoilla paikoilla. Joo, sieltä ei kyllä enää birdiä oikeastaan pelata mitenkään. Ei missään nimessä. Ja sitten kun on tehoja, niin pystyy hakemaan feidillä vasemmalle. Japilla oli kuitenkin sen verran suora kiekko, että se käytti pikkasen oikealla ja tuli itse asiassa tosi pitkälle. Et tästä se lähestyminen on sitten varmaan aika jyrkkä kämmehyseri. Juuso mietiskelee kiekkovalintaa. Tätä Discmanian mallistosta tuo PD olla kädessä. Katohan kun käänsi noin paljon yli. Se on joko tosi kulunut kiekko tai sitten siinä oli pikkasen vastatuulta. Mutta peleillä varsin hyvin. Elis pelaa Halo Dessulla. Mä veikkaan, että tuota lähtee hakemaan sellaista korkeata, joka feidaa mutkan jälkeen vasemmalle. Näyttäisi tosi hyvältä. Tää tulee ihan älyttömän pitkälle tää heitto tonne päälle. Oikein, tosta jo varmaan näkee koriin ja pitäisi olla aika helppo työ lähestyä. Aivan mahtavaa vaan. Tässä Juuso ja Japin kiekot on sen verran kuitenkin tuli pitkälle suoraan, että tästä ei oikeastaan muuta kuin tää kämmen lähäri korille. Veikkaisin, että Japi heittää kans. Toi siinä on pikkusen hankala toi arviointi, koska toi kumpu blokkaa kaiken näkyvyyden, sun pitää vaan niinku tietää se, että kuinka kovaa heito se vaatii, ja Juusolla jäi pikkasen vajaaksi. Joo, sä heität ihan tonne blindiin, sä et näe koria tästä mitenkään. Pioneerilla korkea hyseeri, nyt tuli hienosti. Se on 5 metrissä, loistavasti Antilta pelattu. Taitaa olla sama Firebird kuin ykkösväylä. Matkaa ei ole paljon, mutta se pitää saada. Ei ollut ihan niin korkea kuin mä odotin. Ja jää pikkasen siihen sisäkaarteeseen. Siihen Juuson viereen. Siitä on varmasti, olisiko joku 12 metriä ainakin. Elis lähestyy Justicella. Nyt näyttää hyvältä. Kyllä. Loistavaa. Mallisuoritus. Tää väylä pelasi keskiarvolla 4,4 heittoa ja oli yksi päivän vaikeimpia. Juusokin tyytyy vaan laittamaan alle. Mites Japi? On kyllä tyyliltään sen verran aggressiivinen pelaaja, että varmasti tätä hakee kyllä sisään. Että kun oli lähellä. Mutta ei tossa Japilla ole mitään tielläkään, että toisaalta. Totta, miksi totta. Ei runittaisi? Hyvä putti. Loistava birdie Antille. Aivan mahtava aloituskierrokselle. Alkaa olla kohta kärkimies otettu kiinni. Näpäkkä putti ja mainio pörö myös Eelikselle. Eelis aloitti tosiaan niin kuin nämä viralliset kisat vasta viime vuonna. Ja edelleen juniori-ikäinen kaveri on kyseessä, edustaa Oulu Frisbee-seuraa. Ja
on kuitenkin ehtinyt ottaa jo yhden avoimen sarjan voito. Mikäs kisa se? Kökkäri Open viime syksyn. Oi, siisti. Tosi lupaava nuori kaveri. Väylälle 3 pelataan nyt par 3:na. Viime vuonna oli periaatteessa saman muotoinen väylä, mutta nyt korjaa on viety vielä kauemmas. Et nyt vaatii oikeasti jo kovan avausheiton, jos aikoo päästä putille. Oikealla toi polku ja sen takana oleva alue OB. Periaatteessa oikeakätinen voi hyserillä hakea sieltä autin yli, mutta vasta tulessa se, ja muutenkin nyt se on tietysti jossain määrin riskialtis valinta. Antti varmaan pelaa kuitenkin väylää pitkin. Explorerilla. Ja Antilla kyllä heittotehot riittää myös väylädriverilla pistää perille asti. Taisi olla pikkusen aikainen irrotus. Ai. Nyt ollaan autissa. Joo, kyllä se olisi pitänyt tuota vetosuuntautua enemmän vasemmalle. Mitäpä Eelis, lähdetäänkö auti yli? Halo Dessu on taas kädessä. Varmaan se sama, millä edellinen väylä avattiin. Mä luulen, että tämän mallinen heitto näille junnuille niin on aika perusheitto, että hyvinhän se sieltä tulikin. Kuinka pitkällä toi nyt sitten? Onko se, se on suunnilleen ringissä. Kyllä se kuitenkin, mä niin kuin luokittelisin, että se on ihan kova heitto, jos heittää 120 hyseeri. Mutta kyllähän ne nämä nykynuoret heittelee. Japi vastaa Dessulla. Nyt mennään väylää pitkin, mutta se oli sitten liikaa vasemmalle. Jää sinne, siitä on varmaan joku 60 lähäri vielä jäljellä. Stiletto. Mä muistankin, että Juuso heittää tosiaan stilettoja aika paljon. Autin päälle ihan rohkeasti, mutta on sen verran korkea, että sieltä tulee kyllä. Vissi latvaatti vähän tehoja pois, mutta ihan peleillä. Tää on kyllä ihan mukava muutos tähän väylään. Että tuota, tämmöset kovempi kätiset kaveritkin saa pikkasen etua jossain kohtaa. No kyllä, ja sitten jos tässäkin Japilla pikkusen epäonnistunut avaus ja joutuu lähestyä nyt sitten auttia kohti. Se auttihan tuossa korin takana niin on ringissä. Joo, se ei ole kovin montaa metriä siinä. Niin se voi olla, että sitä pitää sitten pikkusen himmalla sitä lähäriä. Että tuota. Niin kuin tässä nyt varmaan just kävi. Ja tuossa on ton koivun oksat roikkuu melko alhaalla, mihin Japi nyt lähestyy, että ne saattaa tulla putin tielle vähän. Ja tässä tosiaan oli myöskin noin roikkuvat oksat tiellä ihan hyvin sinne peleille muutaman metrin putille. Mut sehän nyt sitten Antti pelaa 4:sta siinä. Ja Juuso puttaa 2:sta. On toki varmaan yli 15 metriä. Taisi olla kyllä ihan leijappi. No vaikea kyllä nyt sanoa, että vähän oli kyllä matala, että olisiko sit vaan leijapannu, en tiedä. Mutta Eelis runaa. Ehkä vajaa 10. Oikein hyvin. Hieno putti. Aivan mainio. 3 väylää 2 alle on kyllä hyvä startti. Ja tämä väylä niin ei tähänkään ihan hirveästi mun mielestä pöröjä tainnut tulla. Katsotaan vähän tilastoja. No, koko kisassa 22 ja kuitenkin meitä oli 168 pelaajaa muistaakseni, että suhteessa aika vähän pöröjä. Eli pöydin saa olla aika tyytyväinen. Oho! Oho! Tuleeko siitä nyt tuplaboki? No näin minä laskisin. Olipa aika yllättävä missi. Japi ei missa. Mut joo, siis väylähän pelasi 3.5 keskiarvolla. Mut kyllähän tuota... Kyllähän tuo nyt Antille oli aika ikävä tapaturma. Siinä vähän niinku virheet pääs kasautumaan. Mutta Eelikselle tosi hieno pörö. Vähän hyvää koko kärkikortilta. Väylä 4. Tää on näitä Meritoppilan klassikkoväyliä, joka on ollut niin kuin pelissä suurin piirtein aina. Aina. Eli tota, lyhyt, oikealle kaartava väylä tonne merenrantaan.
tässä kisassa muistaakseni oli vaan niin kuin vesi-OB, että siellä, en muista, eikä siellä ollut OB-rajaa määritelty sen kummemmin. Ei, vesi oli autti. Joo. Eli tota, sen verran pitää olla kontrollia, ettei paineta roimasti pitkäksi. Ja tuohan on tietysti hyvin klassisesti tuulinen paikka, missä on nähty joka vuosi jotain tapahtumia. Varmasti avoimen luokan yleisin heitto tähän on tää Fore. Aivan loistava. Eilis kyllä ihan pelikirjamaisesti laittaa sen nostolle. Nätisti Firebird-nostolle. Onpa kyllä hyvä startti Eeliksellä. Mukava nähdä, että nuori kaveri on lähtenyt näin tota, rohkeasti ja rennosti pelaamaan. Japi pelaa kuitenkin sitten rystyllä. Aika suora kiekko, mutta ei käännä yli. Siitä on nyt vielä varmaan 12 metriä puttia. Joo, kyllä se ringin ulkopuolelle vähän feidas. Mutta toi on aika tyypillinen missi, mitä niinku itsellekin sattuu tuossa hyvin usein. Aa, nyt taitaa olla sitten... Joo, stiletto, se on tämäkin. Tosi nopea ja ylivakaa driveri. Paikaltaa! Olipa nätti heitto. Ja skipit. Aivan erinomaisesti 4 metriä, tosi hieno. Mut paikaltaan tommonen rento vimpautus vaan. No kiekko oli aika nopea, että ei joo, siihen välttämättä vauhtia tarvinnut. Antti heittää taas pioneeria. Hyvinkin Firebirdin kaltainen laitos mun tietääkseni. Tosi leveä. Nyt vaatii kyllä skippiä, että päästäisiin rinkiin. Ei ole kyllä ihan ringissä. Ei, nyt kun katselen noita puita tuolla, niin ei ihan kauhean kova tuuli kuitenkaan tai tällä hetkellä olla. Et ne tosiaan vaihteli sinne kisaviikonlopun aikana ne olosuhteet melko paljon. Oi vitsi, että oli hyvä haku. Vähän ehti vaan feidaamaan ja sitten viikille puolelle. Japi on pikkusen lähempänä. Mutta kyllä se mahtaa se 12 metriä olla siinäkin. Oi voi voi, tosi lähellä. Mut pari muuta näyttäisi, ai se oli vieläkin Japin peli. No, parille muulle kaverille sitten näyttäisi tulevan nostoperäät sitten kuitenkin. Pari saattaa jo pikkusen harmittaa. Tää on kuitenkin semmonen väylä, minkä sä niinku kovin mielellään pörröttäisit. Kisatilanne on kyseessä ja tää nyt on kohtuullisen yksinkertainen väylä. Kyllä tää on meritoppilaan, no ei nyt helpoin väylä, mutta yksi helpoimmista. Joo. Ja Juuson kierroskin nyt pöröjen osalta käyntiin. Ehkä oli pikkasen hitahko toi alku, mutta nyt on pörö tehty, niin jospa se lähtee nyt tästä sitten liekkiin. Ja Eelis puolesta on jo aivan ilmiliekissä 3 pöröä peräkkäin. Aivan loistavaa tekemistä. Et lähti niinku pikkasen takamatkalta tähän finaaliin, mutta nyt on kyllä niinku ilmoittautunut voittokamppailu. Sitten onkin pikkasen erilainen väylä. 122 metriä. Korjaa nyt siis tosta nykyisestä vakioväylästä viety paljon kauemmas tonne. Vesi oikealla OB ei käytännössä ole millään tavalla pelissä, mut kovakätiset, oikeakätiset heittää todennäköisesti leveitä rystyhyseeriä ja olettaisin, että Antti sitten vasenkätisenä heittää vaan vasemmalta puolelta korkeata hyseeriä myöskin. Tietysti yksi optio on pelata sitä oikeata reunaa sitä niin kuin tietä pitkin. Miten sä itse pelasit tätä? No, minä pelaan sen ihan tuosta väylää pitkin, niin pitkälle kuin vaan pääsen. Nyt on Eeliksellä on hirveän korkea heitto. Joo, kyllä on heittotehoa kaverilla. Se on pin high, mutta nyt tarttuu vaan pikkusen siihen koivuun. Saa nähdä minkälainen puttipaikka sieltä löytyy, mutta niin kuin pitkä heitto hirveän korkealla. Tosi pitkä heitto, siis nimenomaan just kun se oli ihan älyttömän korkea heitto. Juuso lähtee ihan väylää pitkin. Vähän haastaa puita, mutta feidaa tosi hyvän näköisesti. Aivan mainio. Liekö kutosen putti. Todella hieno heitto väylää pitkin.
toi olisi se ihanne linja, kyllä, mitä varmasti väyläsuunnittelussa on haettu. Kyllä. Mutta se on loppujen lopuksi kuitenkin, se vaatii ihan tarkkuutta, koska siinä on niinku melko lähellä tiitä oikeassa reunassa yksi melko leveä pensas, että jos se niinku yhtään grippaa se drive, niin toi pensas voi tulla peliin. Mitäs nyt? Se on ainakin ihan väärässä paikassa. Sen puurivin sisään. Nyt taisi jäädä korkeutta pois ja kulmaa pois ainakin, mitä tuossa pelaajaeleistä oli, että nyt kyllä nyt ei ihan mennyt pelikirjan mukaisesti. Jep. Antilla Lucy Defender, nopea ylivakaa kiekko. Ihan lupaavan näköinen, mutta feidaako liikaa oikealle? Ei feida, kun Koivusta jarrut ja aivan loistavasti 5 metriin. Se oli hieno heitto. Mutta mitäs, Mr. Pistokoski? Nyt on kyllä erikoista ratkaisua. On. Mutta pääs eteenpäin. Pääs rinkiin. No joo, putille tuli, mutta ei ollut kyllä semmoinen herkullinen paikka. Ei todellakaan. Ilmeisesti sieltä toiseltakaan puolelta ei ollut mitään tehtävissä. Eikö se taisi olla keskellä sitä puurivia, niin ei päässyt edes ylite mistä. Mutta nyt on semmoinen 10 verran puttia. Ei natsaa tällä kertaa. Siitä tulee nyt sitten punaista taulu. Mutta mites Eelis, olisiko 4. peräkkäinen pörö? Ihan ok puttipaikka näyttää oleva. Pikkasen oikeelle. Tämä väylähän pelasi 5.2. Eikö anteeksi? Hyvä, aivan loistava pörö Antille. Rupesin katsomaan tuossa toisella silmällä tilastoja samalla, kun katsoin puttia. Eli siis väylä pelasi 3.2 keskiarvolla. Mä olisin voinut kuvitella, että se olisi ollut enemmänkin. Mutta siis hyvin valtaosa tehnyt paaria tähän vaan. Ja Japille nyt harmillinen punainen sieltä sitten, mutta huonon avauksen jälkeen ei pystynyt sitten enää sitä seivaamaan. Tuossa on toivia. Siinä vähän katsellaan ja mietiskellä, että mitä tuli tehty. Edellisvuosista poiketenhan tästä on poistettu autti. Eli kyllä, tuo tie on ollut autti, että sehän tietenkin voi vaikuttaa siihen väyläkeskiarvoon. Kappas. Aika yllättävä missi Juusolta vasemmalle. Ei ollut kuitenkaan kauhean montaa metriä sitä puttia siinä. Mutta näitä sattuu. Edellisen väylän pörö nyt sitten jäi toistaiseksi ainoaksi, mutta matkaa on vielä aika paljon jäljellä. Tässä kisassahan tosiaan pelattiin niin kuin peräti 21 väylää. Meillä on vähän pitempi dokumentaarikin tässä tiedossa. Väylä numero 6 on myöskin uudenlainen idea. Eli tässä on tämä normaali kiinteä saareke, joka pelaa nyt tässä variaatiossa hazardina. Eli jos ei sulla riitä tehot heittää yli, niin sit kannattaa sijoittaa jonnekin sivulle. Näillä kavereilla toki riittää teho, se vaatii semmoisen reilun 105-110 metriä, että sä pääset ton hazardin yli. Ja kori löytyy sitten täältä puiden välistä. Hirvittävän pitkä par 3. Tällainen niin kuin pro par 3 nykypäivän standardeilla sanoisin minä. Joo, ainut avoin luokka, minkä virheen voi tehdä, on avata liikaa tuonne oikealle, jolloin nuo havupuut tulee sitten lähäripeliin. Joo, totta. Antilla ballista pro, ja nyt nähdään niin kuin nämä Antin valtavat heittotehot. Tämä on aivan jäätävän pitkä heitto. Se on niin kuin käytännössä jo vähän korinta ohi tuolla sivussa. Tosi pitkä. Joo, ehkä vähän yli 10 putti, mutta aivan loistava avaus. Eelis heittää Star Destroyeria. Tuo on vissiin vähän alivakaampi laitos, tai sitten vasta tuuli. Tää seilaa liikaa oikein. Elikkä sieltä tulee nyt juurikin ne sun mainitsemat havupuut peliin. Kyllä, Eelis joutuu heittää tosi matalan tai tosi korkean. Aivan totta. Juuso hakee varmaan vähän hyseflippiä. Hetkinen. Se oli ensinnäkin aivan kauhean matala heitto ja siinä tapahtui kyllä paljon huonoja asioita. Ja nyt se on siis hazardissa nyt. Eli peli jatkuu siitä, missä kiekko on ja yksi rankku lisätään tulokseen.
Japilla ylikääntävä haku. Japi etti Shrikella. No joo, se onkin vähän alivakaa ja tosiaan nyt painu myöskin liikaa tonne oikealle. Eli tulee ne havupuut kyllä sinne tielle. Tärkeä lähäri päästä lähelle koria, kun on tehty yksi virhe alle. Ja se on oikein mainio suoritus. Hyvä lähestyminen Juusolta. Eelis tähtäilee taivaalle. Näyttää olevan tiltti, jos en mä nyt ihan väärin katsonut. Tuli alas taivaalta, kyllä, mutta ei ihan korille kuitenkaan. Ja Japilla on hankala paikka. Kyllähän tuosta kori alle pääsee, mutta ei tästä oikein realistista ole sitä yrittää kakkosta. Ja näyttäisi olevankin, että tyytyy vaan pistää se alle ja ottaa kolmosen. Väylähän toki pelasi niinku reilusti yli paarin, 3,6 keskiarvolla, mutta Antilla on birdie-paikka. Yes. Aivan loistavaa! Vitsi miten hieno! Tuohon tuli siis koko kisassa yhteensä 7 birdie. Ja muutama kovakätinen kaveri oli selvästi mukaan. Eliksellä jäi vielä joku tuommoinen 7 metrin paluu. Vahva keskelle. Hyvin pelattu paari. Pikkasen epäonnistuneen avauksen jälkeen, niin kuin pitää tehdäkin. Mutta Juusolle on nyt punaista tulossa. Kysymys on vaan, että kuinka paljon. Ei kuitenkaan toista 5 metrin puttia peräkkäin missaa. Et bogi siitä. Ja Japille paari. Antilla olisi niinku ihan vakuuttava alku, siellä on vaan se yksi tuplabogi välissä, mutta muuten on naputeltu aika kivasti pöröjä. Seiskaväylä on taas niinku ihan tätä kiinteää kalustoa meritoppilassa. Mennään tollasen laakson yli, harjanteen päälle 90 metriä. Todella tuulinen kriini ja pikkasen standardia korkeampi kori. Et tässä olisi kiva päästä avauksella mielellään hyvin lähelle koria, sillä tähän ei viittisi kovin kaukaa puttailla tähän koriin. Joo, ja niin kuin sanoit, että todella tuulinen kriini, eli vaikka ei olisi muuten tuulinen keli, niin tuossa kyllä tuulee aina. Se on aina. Ihan totta. Antti näytti heittävä ankkuria, eli ylivakaa midari. Ja siinä oli kyllä distance controlia linja kohdalla aivan loistava suoritus. Joo, tässä jos jätät lyhyeksi, niin joudut puttaa ylämäkeen korotettuun koriin. Kyllä. Jos heität pitkäksi, niin joudut puttaan ylämäkeen korotettuun koriin. Eli optimaalinen olis tuohon tielle tai siihen paikkaan, mihin turpeinen heitti. Eli se heitti zonella. No, se jäi vähän vajaaksi ja se on nyt pikkasen riskialtis suunta kyllä puttailla, mutta katsotaan. Veikka, että Japi pelaa ehkä Invaderillä, jos mä nyt muistasin tuon kiekon oikein. Eli jonkunnäköinen putteri Innovalta vähän ylivakaa. Hakee selvästi hysselinjaa. Aivan loistavaa. Toi on kyllä tosi hieno suoritus. Japi on tosi hyvä heittää noita puttereita, että se antaa niille ilmaa ja se antaa niille tehoja. Ja kyllä. Sitten ne vaan menee. Jep. Ja nyt on Juusolta samannäköinen heitto kuin nelosväylällä. Lähti kyllä pikkasen liian matala. Ja tarttuu sinne kiekko sinne nurmikkoon. Ei saanut skippiä siitä ylämäkeen. Aika pitkä putti jää. Joutuu laittaa vaan tommosen layupin. Eikä ihan tolpalle asti mennyt sekään, mutta eiköhän tuo tuosta. Mutta toi on järkevää pelaamista ja näyttää sitten Eeliskin tulevan perässä. Vaikka on nuori pelaaja, niin silti näyttää olevan myös järki mukana, ettei ihan kaikkea runata täysillä, vaan silloin kun on semmonen riskialtis paikka, niin alle vaan ja paarin kanssa eteenpäin. Antille hyvä putti, 3 pöröä peräkkäin, myös Japille tosi hyvä pörö tuohon. On kyllä nyt Antin peli hyvässä jiirissä. Ja tosi tasainen kierros, että 7 väylää pelattu ja 4 pelaajaa siinä kahden heiton aivan sisällä. Totta. Eli
ja, tai kaksi tasatulosta, niin kyllä. Tässä voi käydä vielä miten vaan. Joo, se Juusan pieni etu on nyt otettu kiinni ja kaikki on ihan auki tässä kohtaa. Myös pari muuta kaveria oli muistaakseni siellä Chase Carissa silleen kohtuullisen lähellä. Väylä 8, vakio Saariväylä Meritoppilassa oikeakätiselle, tai itse asiassa sanotaanpa näin, että tuulen suunnasta riippuen hyseeriä, joko kämmehyseeri vasemmalta tai rystyhyseeri oikealta. Nyt tosiaan niin kuin näyttäisi, että tässä kohtaa ei hirveän kova tuuli ole, että enemmän niin kuin omien mieltymysten mukaan. Veikkaan, että nähdään aika monta kämmeheittoa. Korihan on ton saarekkeen tuolla oikeassa laidassa ja se OB on niin kuin pienimmillään tuolla korin kyllä, luona. Kyllä, juuri näin. Oho. Justisen paino liian pitkäksi. Eli peli jatkuu dropparilta, josta käytännössä pelataan sitten vaan nelosta. Tuo oli aika yllättävä virhe. Japilla varmaan taas Firebird. Yleensä se kämmenheitto pyritään pitää aika matalana ja sitten skipillä korille. Jotakuinkin tähän tyyliin. Hyvä heitto. Jostain syystä skippi ei edennyt sillä tavalla kuin olisi voinut niin kuin toivoa. Mutta muutama metrin putti. Elis pelaa myös Justisella niin kuin Anttikin. Saa kyllä Justisea heittää aika kovasti, että se menee tässä perille asti ja... Pysähy. Jäi. Tosi hieno heitto, just noin. Mutta silloin kun sä ylivakaalla kiekolla pelaat tuohon, niin ei saa yhtään lipsauttaa tai himmailla, vaan se pitää pistää rohkeasti sinne päätyä. Ja justi se on Juusollakin. Hyvän näköinen. Semmonen 6, ehkä 7 metriä puttia. Toi on myös aika tuulinen kriini silloin, kun se mereltä päin puhaltaa tuohon mitään. Mitään ei ole varsinaisesti suojana, mutta... Ja tästä dropparilta on semmoinen parikymppiä, että sitä ei... Oikein hyvän mahiksen Antti antoi sille kiekolle mennä sisään, just kun mä olin sanomassa, että tästä dropparilta ei oikein järkevästi pysty edes sitä yrittämään. Mutta katsotaan taas, miten Japi. Saadaanko toinen peräkkäin? Ei ole kuin se 6 metriä. Nyt on hyvin keskellä. Toi dropparikin on silleen vaikeassa paikassa, että tääkin on aika tuulinen paikka, kun tää on tässä laaksossa. Mm-hmm. Niin jos lähdet kunnolla runittamaan tuulessa tuolta dropparilta, niin siinä on vaara, että se menee yli ja sitten niin. Ollaan uudestaan autissa. Joo, ja sitten tehdään enemmän plussaa, mutta Juusolle tosi hyvä pörö siihen. Ja uskoisin, että eiköhän se Eeliskin tästä pistä sisään. Juuri näin. Aika tyypillinen suoritus tälle väylälle, että joku lipsauttaa välillä auttiin ja muut pistää sitten enemmän tai vähemmän lähelle koria. Mutta ihan hauska väylä, tykkään tästä itse kyllä. Varsin erotteleva väylä kuitenkin. Sitten on ihan uusi väylä tätä kisaa varten rakennettu. Autti joka puolella. Alamäkeen koko matka. Alamäki jatkuu myös korin jälkeen. Eli semmonen oikean käden rystyhyseeri on mun mielestä aika vaikea saada pysähtymään tuohon rinteeseen, kun se tahtoo skipata tosi helposti. Ja sit just sun pitää kontrolloida tosi tarkasti sen kiekon korkeus ja kulma, että minkälaista heittoa sä lähet sinne laittaa. Joo, ei tähän ei saa heittää niinku liian oikeakätistä hyseeriä. Tai sitten se pitää olla just tämmönen korkea, minkä Japi laittaa, mikä sitten pysähtyy. Toi oli tosi hyvä. Et se nyt ehkä näytti vähän helpolta tossa, kun Japi sen tolleen heitti, mutta siinä kun se seisot tiillä, niin mä olin ihan yllättynyt, että kuinka haastava toi väylä niin kuin oikeasti oliko. Kyllä. Minäkin totesin, että mahdollisimman laakana vaan kiekko sinne. Niin... Joo. Zonella lähti Eelis heittämään. Ja jäi inee, kyllä. Se haastoi kyllä niin kuin jonkun verran sitä oikeaa reunaa, mutta hyvin jäi. Juusolla on joku kaksimuovinen kiekko. Olisikohan toi Envy? Envy se on. Ja paikaltaan lähtee pistää. Aika leveä, mutta hyvin tulee sisäänpäin sieltä. Kivat pikkupomput, tosi hyvin suoritettu.
Tuossa tulee toi hitaan kiekon ominaisuus, että se ei sitten taas kyllä lähes kippaile kyllä, sieltä joo. mihinkään. Antila taas pioneer, tosi ylivakaa. Pikkasen haasta, voi vitsi kun otti ikävät pomput ja rollit siinä autti. Niin, kävikö se sisällä vai ei? Aivan, toi oli muuten niin kuin aika kriittinen kysymys tässä kohtaa. Mutta näyttihän se käyvän ja nyt pääsee pelaaja jatkamaan täältä huomattavan paljon lähempää. Mutta muissa korteissa itse nähtiin just sellaisia. Olipa muuten aivan loistava putti ja tärkeeseen paikkaan. Kun muut kaverit on siinä puttaamassa kakkosta ja itsellä oli tommonen par putti. Mutta hieno suoritus Antilta. Mutta tosiaan kun olin sanomassa, että muissa korteissa nähtiin aika paljon sellaisia hysereitä, jotka ei sitten koskaan tullut takaisin peliin, niin ne joutuu jatkaa sieltä hyvin alkupäästä. Tässä Antinkin tilanteessa, jossa ei oikein tiiltä nähdä, että käykö se sisällä vai ei, niin siinä on kyllä, pitää olla tosi rehellinen omasta mielipiteestään, että kävikö se sisällä vai ei. Hän oli niin lähellä ja tässä on tosi tiukka kisa kyseessä. Ja... Kyllä, ne on vaikeita paikkoja. Olisi ollut hyvä olla spotteri tossa. Eilis missasi ensimmäisellä putilla laitteen kokonaan, mutta sitten toi paluuputti osui taas ihan hyvin. Sekin on osoitus ihan kypsyydestä ja rauhallisuudesta, että pystyy kokoamaan itsensä se yhden missin jälkeen ja suorittaa rutiinilla toisen paremmin. Japille oikein hyvä pörö. Toi ei ollut kyllä mun mielestä laisinkaan helppo ja Japi on nyt tuota kolme pöröä peräkkäin. Ollaan aika mainiosti voittokamppailussa kiinni. Ja Juuso osuu myös vastaa pöröllä. Mielenkiintoinen kisa. Mielenkiintoista kattoa. En ole ihan hirveästi Juuson peliä viime vuosina nähnyt, mutta olin kuitenkin paikalla 18 vuonna, kun hän voitti amatöörien Suomen mestaruuden tahkolla. Väylälle 10, 93 metriä loivasti oikealta vasemmalle. Autti pelissä, periaatteessa avaushan lähtee autin puolelta, että siitä lyhyestä tunnelista pitää nyt ensin päästä läpi ja sitten loivasti vasemmalle. Tässäkin se merituuli usein painaa vasemmalta ja sitten sillä tavalla, että ei niinku missään nimessä saisi heittää liian pitkään suoraan, koska se tulee se taka-autti yllättävän nopeasti vastaan. Joo, ja mitä mä oon tässä tällä väylältä kuullut avoimen pelaajien mietteitä, niin se on yllättävän vaikea heitto, kun sä joudut vähän himmailee. Joo. Että et sä joudut just sinne taakse, eikä kiekko suorista. Mutta väylä, josta avoimen pelaaja varmasti havittelee sitä kakkosta. Että kyllä, kyllä. Ei muuta vaihtoehtoa. Juusohan on tosiaan Kuopiosta. Ja mä oon häntä nähnyt tuolla Pro Toureilla tässä vuosien varrella ja hän on nyt muuttanut Ouluun opiskelemaan. Aivan, aivan. Eelis pelaa Firebirdillä, luultavasti kohtuullisen matalaa veikkaisin. No ei se nyt kovin matala ollut, mutta vasemmalle se menee kyllä. Toi on itse asiassa tosi hankala paikka. Siitä ei mun mielestä pysty sitä tuota kakkosta enää yrittämään, kun se on siinä puun katveessa ja oksat on sen verran alhaalla. Antti heittää Enforcerilla kämmentä. Aika leveä, mutta ei osunut ainakaan siihen koivuun. Hyvä skippi. Muutaman metrin putti jäljellä joutuu varmaan haaralta laittaa, mutta tuo nyt pitäisi olla ihan tehtävissä. Mutta Juuso jäi sen verran lyhyelle, että täältä nyt ei kyllä ihan kunnollista runia pysty sille enää antamaan, että joutuu vaan toteamaan tilanteen, että alle ja paarin kanssa homma jatkuu. Mun mielestä nämä avaukset oli tältä videokortilta, kärkikortilta aika yllättävät. Et kukaan ei oikein onnistunut kunnolla. Totta. Et onko sitten, että ollaan sillä voittokamppailussa vai mikä siellä sitten on? Japilla on kuitenkin ihan pörö paikka. Mutta ei onnistunut nyt tällä kertaa. Lähän tuolla tietysti oksat pikkasen liikkuu, että aina se tuuli jollain tavalla on pelissä. Ja nyt pieni paluuputti jää Japille. Se osuu kuitenkin hyvin keskelle. Mut joo, kieltämättä niin kyllä tähän sen verran usein näkee niin avauksia ihan siihen nostolle. Et tuota, nyt oli kärkikortilta siinä pikkasen ehkä löysä suoritus. Mites Antti?
Siinä oli hyvä. Joutui kuitenkin ton oksa-alta melko vaikeasta asennosta puttaa, mutta tosi hyvä. Hyvä osuma. Muille sitten nostelu kolmoset siitä. Ja on kyllä hauska. Hauska miten tiukka tilanne meillä nyt onkaan tässä kärkikamppailussa. Siirrytään tämän meidän ensimmäisen videon viimeiselle väylälle. Kohtuullisen pitkä korkeaa heittoa haetaan, joka menee sopivassa kohtaa vasemmalle. Eli korihan on tuolla metsän keskellä. Ja sinne ei oikein paljon vaihtoehtoisia reittejä ole. Että tähän aukkoon pitäisi osua, joka videolla nyt näkyy. Eli sellainen niin kuin määrämittainen korkea oikean käden hyseri on se tyypillinen heitto tähän. Antin osalta mä en nyt oikein osaa ennakoida, että tää on niin pitkä, että ei välttämättä kämmenellä kuitenkaan lähde siihen sitten. Mutta tää on ihan totta, että tää on sen muotoinen ja toi kori on semmosessa paikassa, että tähän ei tosiaan ole kuin se yksi linja, mistä sä pääset sinne. Ja se on se aukko. Korkee midari Ants. Onpa jännä peli. Ei nyt ihan onnistunut. Ja tuossa suunnassa noitten pajujen keskellä on pikkasen hankaliakin paikkoja. Mutta on tää vasenkätiselle tosi tylyvää. On varmasti yksi vaikeimmista meritappilassa. Väylä itsessään pelasi muutenkin sillain niinku yllättävän vaikeena, että 3,2 keskiarvolla. Tässä Japikin heittää dessulla, eli kiekkovalintakin jo kertoo sen, että kyllä tähän niinku oikeasti heittää pitää. Ja se oli nyt pikkasen liian pitkä, mutta tuli puiden välistä niinku sisään, että siinä varmaan kakkosen ringin tietämissä. Tai sitten, no, katsotaan, että oliko siinä vielä joku puu edessä. Aika hyvännäköinen veto Juusolta, on korkea. Tulee sisään aivan loistavasti. Eiköhän ollut stiletto taas. Mikäpä muukaan. Aivan mahtava heitto. Just noin tää pitää pelata. Eilis pelaa Firebirdillä. Silloin kun on riittävästi tehoa, niin pystyy pelaamaan tuommoisella hitaalla ja ylivakaalla. Näyttää tosi hyvältä. Kyllä, joo. Siinä ringissä. Aivan mahtava heitto. Tää on aika hauska, mielenkiintoinen tää green, kun tässä on tällaisia jotain vanhoja kiviä, jotka on joskus aikanaan vaan dumpattu tohon. Niin tulee nähdä usein aika mielenkiintoisia puttiasentoja tossa. Antilla on tosi pitkä putti täältä veden takaa, mutta aukko löytyy. No niin, ei mennyt aukosta, kun nasahti koivun kylkeen. Eeliksellä, olisiko joku 8-9 metrinen? Ai että, miten nätti. Kovaa keskellä. Onpa ollut kyllä hienoa nähdä tätä Eeliksen peliä, että niin kuin näin vahvaa tekemistä näin nuorelta kaverilta. On kyllä ilo kattoa ja tosi rauhallinen pelaaja. Kyllä, kyllä. Hyvä putti Japilta, vaikka asento oli pikkusen erikoinen. Tosi hyvä pörö. Ja Juusolla on melkein nostoputti. Oikein hyvä. Mutta on niinku selvästi niinku Juusokin herännyt tähän peliin tässä viimeisellä muutamalla väylällä. Antilla jää vielä ehkä vitonen siitä. Ei mennyt. Kappas. Joo. Tuossa Japi antoi Antille vinkin, että ota toiselle puolelle, että tykkään tosta, että autetaan kaveria ja toki. Tämmöisessä kisatilanteessa ollaankin. Eli ensimmäiset 11 väylää pelattu. Juuso pitää kärkipaikkaa, mutta kyllä on niin kuin nämä muutkin kaverit täysi isku etäisyydellä siinä. Tulkaapas hetken päästä mukaan sitten kattoon tuo jälkimmäinen puolikas. Me jatketaan studiossa hetken päästä. Kiitoksia. Moikka.